Moi! Se on Stanen videoblogi pitkästä aikaa, Olympiastadion ja urheilumuseo. Nuija, optikon kautta, buu! Kuulostaako tutulta? Tää joko pilli joko soi, tai ei soi, mutta kaikille se ei riitä. Kuvittele itse seuraavanlaiseen tilanteeseen. Paikalla oot sinä ja ehkä parikymmentä muuta harrastuksissa tai työelämässä. Muiden suoritukset saa aikaa innostumista ja kannustusta. Sua lähinnä arvostellaan äänekkäästi. Muiden epäonnistumiset saa aikaa taas sympaattista selkää taputtelua ja sua syytetään puolueelliseksi tai osaamattomaksi. Harva meistä tätä sietäisi itseä tai muita kohtaa, mutta jostain syystä urheilun maailmassa tuomarit joutuu liian usein vastaavanlaiseen tilanteeseen. Pahinta on tietysti se, jos kyseessä on aloitteleva tuomari, joka vahingossa sivurajaheiton näyttää väärää suuntaa. Totta kai virheitä tulee, joskus ne jopa ratkaisee otteluita. Mutta tuskin niitä tuomareille sen enempää tulee kuin vaikka pelaajille tai valmentajille. Mä kuulen jo nyt jonkun sanovan, että hei, tää kuuluu kulttuuriin, tää kuuluu peliin. Höpö höpö, sanon minä. Harva huutaa ilkeyttää, mutta vuosien tai vuosikymmenten aikana opitut toimintamallit ohjaa käyttäytymistä. Mutta hyvä puoli on se, että sitä voidaan muuttaa. Meistä jokainen voi. Valmentajana, pelaajana, seuratyöntekijänä, katsojana, myös tuomarina. Mutta totta kai ne tunteet kuuluu peliin. Välillä ryöpsähtääkin tosi pahasti. Mutta seuraavan kerran kun riipii, niin mieti seuraavaa kolmea asiaa. Yksi, olisit itse samassa tilanteessa. Kaksi, tuomitsemassa olisi sun lapsi tai joku läheinen. Ja kolme, käyttäytyisitkö jossain muualla samalla tavalla. Ja meille kaikille on hyvä muistaa, että myös tuomaria voi käydä kiittämässä ja kannustamassa. Mä itse uskon muutokseen ja positiiviseen ilmapiiriin ja se onkin mennyt eteenpäin. Ja on aika varma, että sosiaalinen paine tekee mölyäjille kentän laidalla saman, minkä se teki jo vuosia sitten alkoholille ja tupakalle. Siiri sinne kauas kenttäalueelta takamettää. Me tarvitaan enemmän tuomareita, me tarvitaan parempia tuomareita ja me tarvitaan pidempään jatkavia tuomareita. Ja siihen taas tarvitaan kunnioitusta, arvostusta ja ihan yksinkertaisesti hyvää käytöstä. Tässä on erinomainen ja oiva teema jokaiseen otteluun ja tapahtumaan tämän vuoden aikana. Ei muuta kuin oikein hyvää talven jatkoa. Moi!